Hyvää huomenta ja tervetuloa Studio 55. Tänään me puhutaan terveydestä ja kunnosta ja vieraana on oman elämänsä ja terveytensä ja kuntonsa asiantuntija Satu Silva. Tervetuloa. Kiitos. Haluan kuitenkin, vaikka olet varmaan väsyksiin asti puhunut sun onnettomuudesta 10 vuotta sitten, niin haluan vielä palata siihen, koska se oli sankariteko, että sä siitä romukunnosta hinasit itsesi terveeksi. Mitä siinä sulle tapahtui siinä onnettomuudessa? No siinä rinnekone ylitti hissilinjan tampatakseen sen viimeisen rinteen, joka eli edellisen iltan siellä oli juhlittu, niin sitten tavallaan oli iso työmäärä ja se oli se matalin rinne siellä Saariselällä ja ylitti hissilinjaa ja ikkuna oli huurteessa ja mun poika oli siellä ylhäällä mäellä ja oli just katsonut, että mäki on muuten tyhjä ja mä olin ihan semmoisen kumpareen takana siinä. Ja kun mä tulin siihen, otin kapulan pois. Kerrankin kapula lähti persuksen alta pois, enkä lähtenyt sille uudelle kierrokselle. Ja sitten se kone vaan tuli päälle, en mä pystynyt tekemään mitään. Ja mitäs vaurioita tuli siitä? No sen verran, että siinä oli ovi. Mä ajattelin, että koputan oven naisen logiikalla, että pysäytän nyt ihmeessä. Mutta telaketjut rupesi syömään niin kuin suksia ja sitten se nousi tänne rinnalle ja mies huusi vierestä, että pysäytän, akka on alla ja niin se konekuljettaja pysäytti ja tuli katsomaan, että no niin näkyy olevan, että silloin ei enää näkynyt kuin pää sieltä koneen alta. Sitten. Mistä kohtaa meni poikki? No reisilu katkesi, lantio murtui 3 kohtaa, sisäinen verenvuoto, 3 litraa verta kertyi sitten päivän aikana siihen vatsaontaloon ja sieltä lähdettiin sitten selviämään. No niin, ja sitten päästään siihen asiaan. Sitten sä lähdit selviämään valtavalla sisulla. Niin. Kuinka se käynnistyi? Sä olit siis tuskissa ja kivuissa kauttaliin joka puolelta. Ja leikkauksia tehtiin uudelleen ja uudelleen ja uudelleen. Et kyllä se oli se mun poikani, hän on niin kuin sillä hengenpelastaja. Että kyllä mä itse olin jotenkin niin kuin luopumassa, kun tajus sillä hetkellä, kun se, että jotenkin sitten meinasin nousta vielä ylös siitä, mutta sitten mä katsoin, että reisilu sojottaa metsää, että ei kannata nousta tolle jalalle. Mutta vielä siirrettiin pulkkaan kaikki ne vammoineen ja siitä se kipu sitten lähti ja sitä on sitten seurannut 10 vuotta oikeastaan. Mutta että se pojan niin kuin tavallaan, että se tuli siihen lapsi, että äiti kuolet sä, niin siitä se taistelu lähti, että näin me äidit saamme sen oikeuden lasten kautta niin kuin ihmeellisiin suorituksiin. Mutta entä siinä toipumisvaiheessa, kun sä olit siis ankarissa tuskissa ja kivuissa, miten sä jaksoit ja pystyit? No se oli musta ihan mahtavaa. Tietysti kipulääkkeethän on nyt ensimmäisen 3 kuukautta. Mä söin tietysti tämmöisiä morfiinijohdannaisia, jonka kanssa pystyi elämään. Ja sitten mä rupesin pelottamaan, että kun se kipu oli niin omituista, että se vaan alkoi kello 8:30 ihan sietämätön, niin kuin tuossa voinut repiä tapetit seinältä. Koko kropassa? Koko kropassa. Ja sitten mä ajattelin, että onko jotenkin, että johtuuko se näistä lääkkeistä. Ja mä koko ajan halusin niin päästä niistä eroon. Ja sitten muistan, me oltiin Pariisissa pyörätuolilla, mentiin komediateatterin kanssa ja mä sain jonkun flunssan, kun mentiin varjosia kujia siellä ja sain jonkun flunssan ja ostin paikallisesta apteekista sitten jonkun flunssalääkkeen. Ja sitten mä unohdinkin tämän kovan kipulääkkeen. Ja mä selvisin sillä aamuun ja mä oikein ajattelin, että mä en sano kellekään mitään, koska sitten jos kipu tulee, niin se on ihan hirveetä. Ja sitten mä pärjäsin sille flunssalääkkeelle ja sillä mä niin kuin pääsin eroon siitä lääkkeestä. Mutta sitten se treenaaminen oli ensimmäisen kuukauden jälkeen, kun pääsin sairaalasta, niin 5 minuuttia ensin ja 20 minuuttia lepoa. Ensin 5 minuuttia päivässä ja sitten seuraavana päivänä ehkä tai 3 kertaa sillä viikolla ja sitten nostettiin 10 ja 15. Lopulta 5 tuntia päivässä treenasin. Miten sä jaksoit? No ei mulla ollut, en mä pystynyt tekemään mitään muutakaan. Ja sitten mulla oli tietysti ravinto ja kaikki, että se oli kauhean sellaista pientä. Kun oli pyörätuoli ja kainalosauvat, sen takia mä olin pyörätuolissa, että mulla oli kainalosauvat ja ei niillä pystynyt liikkumaan, kun reisiluu oli katkennut ja se oli raudotettu ja lantti oli raudotettu, niin se ei vaan kestänyt. Että meillä Askolan tielläkin mulla oli keskellä sitä Askolan tietä, mulla oli aina tuoli, että mä kävelin siihen ja siinä sitten juttelin naapureiden kanssa ja sitten jatkettiin kadun toiseen päähän ja siellä sitten oltiin kahvilla ja sitten sieltä lähti pariskunta saattamaan mua taas kotiin, että kyllähän se oli niin kuin tosi hidasta, että mä en yksinkertaisesti vaan pystynyt, mulla oli paljon aikaa yksinkertaisesti vaan hoitaa itseäni kuntoon. Oletko sä poikkeuksellisen sisukas? En mä tiedä, aina musta sanotaan sitä, mutta se on varmaan se tahtotila, että mä haluan enemmän, niin kuin roolihenkilön äiti sanoo, että tavallaan, että haluaa
haluaa kokeilla sen, mikä mahdollisuus mulla on itse hoitaa ja huolehtia itsestäni ja saada niin kuin aikaiseksi jotakin muutosta mahdollista, mikä mahdollistaa sitä hyvinvointia. Sä oot Turkan koulukunnan näyttelijä ja teitähän rääkättiin fyysisesti aika paljon. Joo. Eli oliko sulla niin hyvä kunto, että se auttoi sua siinä parantumisessa? Joo, voi olla, että se mun lapsuuteni, että kun se oli jatkuvaa polkupyörällä ajoa, se oli jatkuvaa urheilukentällä olemista, jatkuvaa uimista, lentopallonpeluuta, me harrastettiin teatteria. Että se mun energia varmaan joku syntymälahjaksi, kiitos vaan äidille, mistä liian tullutkaan, niin äiti kyllä jo sanoi, että mä olin jo hänen vatsassaan pyöriin viimeisenä lapsena. Siihen malliin tuli kantapää, tuli kylkiluiden välistä ja oli ihan varma, että siellä on villi poika syntymässä, ja 2 kertaa oli napanuora kietoutunut kurkun ympärille jo syntyessä, että ehkä se kertoo jotain. Se ei loppunut tämä energia vielä mihinkään. No mutta oliko sulla joku tavoite sitten, että sä asetit tiettyä päivämäärää tietyssä kunnossa? Joo, mä seurasin koko ajan Tulikouran niin kuin sitä, sun miten lääkäri. se puhuu lääkäriäni, joo, niin kuin, miten se puhuu mulle. Että hänessä ei koskaan näkynyt semmoista, että epäily, vaan aina sellainen pilke silmäkulmassa jotenkin siitä, että ei, kun täältä tullaan vaan. Ja että kaikki on kunnossa ja kaikki on hoidettu. Että se oli siinä vaiheessa, kun mä rupesin venyttelemään ja mulla oli semmoinen venytys, mä lattialla istun sellainen niin kuin pienet lapset ja mun lantio ei mennytkään siihen lattialle niin kuin se on ollut aina. Ja mä kysyin heti Tulikoura, että ootte laittanut mun lantio jotenkin väärään asentoon. Ja Tulikoura hyvin tarkkaan selosti silloin, että miten leikkauspöydällä kaikki on juuri niin kuin pitää, mutta on kysymys niin sanotusta erikeepperi-ilmiöstä. Eli että kun laitetaan tulitikkurasiaan erikeepperiä, niin ne tikut on yhdessä, niin tavallaan ne pehmytlihasvauriot siellä kehossa aiheuttaa sen saman tilan. Ja silloin mä tietysti heti ajattelin, että ahaa, nyt mun täytyy ruveta venyttelemään sitä kehoa. Ja sitten mä löysin Marja Putkiston mielettömät kirjat ja opettelin Marja Putkiston venytykset, pitkiä venytyksiä ja kirosia venytteli ja se oli mahtavaa, että pääsi koko ajan eteenpäin. Ja sitten mä halusin myöskin se My Fair Lady Bygmalion niin kuin alkuperäinen versio oli just ollut ensi-illassa ennen onnettomuutta. Mä halusin päästä siihen samaan kuntoon. Takaisin. Niin. Ja siellä mä olin syys-elokuun vaihteessa, sitten me pystyttiin näyttelemään se uudelleen. Jäikö sinulle lasketteluonnettomuudesta mitään pahoja muistoja, esimerkiksi painajaisunia tai mäkipelkoja? Jäikö Satu? No kyllä mä kävin sitä mäkeä potkimassa sitten myöhemmin, että tämmöistäkö täällä minulle sattui, mutta en mä sinne rinteeseen enää mene. En mä tykännyt siitä muutenkaan, että mä oon tämmöinen murtsikahiihtäjä, mutta ne henkiset prosessit, tää on 10 vuotta on kulunut. Kaikki on käyty läpi moneen kertaan, että ihminen se kuuluukin mennä eteenpäin ja jättää jotain taakse, mutta kyllä sitten sellaista, että kyllähän tähän ikään mennessä jo kyllä on tarttunut kehoon paljon asioita ja muistoja, jotka sieltä tahtoo aina välillä nousta ylös, mutta vaikea erottaa sitten, mikä mitäkin milloinkin on. Tuliko painajaisia? No sen jälkeen varmasti jonkun verran. Mä nyt nukuin. Mun ongelma oli se, että mä en nukkunut kuin tunnin kerrallaan, 1,5 tuntia. Mä en ehtinyt päästä semmoiseen univaiheeseen. Et se oli hauska, kun aloin nähdä unta jossain vaiheessa. Ja mä menin suoraan sinne lapsuuden lammelle ja jonnekin mutaan ja köntteihin sinne niin kuin, ja semmoiseen luontoon. Et ne oli niitä ensimmäisiä unia, mutta se oli vuosia vasta onnettomuuden jälkeen, kun mä aloin nähdä unta ylipäätänsä. Mitä tämä onnettomuus vaikutti sun psyykkeen, sun mielialaan? No mullahan oli sehän oli hyvä puoli, että mulla oli jo tämä ravinto, johon mä olin tutustunut jo 10 vuotta aikaisemmin ennen onnettomuutta. Niin mä sain siitä hyvän elävää ravintoa. Elävä ravinto ja ravinto ylipäätänsä, kokonaisvaltainen niin kuin ravinto, monipuolinen. Et se oli mulla tukena koko ajan tässä. Ja samoin tämä liikunta, eli tämä menneisyys, kun oli liikkunut ja tiesi, miten paljon pystyy treenaamaan. Ja keho on tietysti näyttelijänä, kroppa ja keho on meidän instrumentti. Et nämä oli kaikki hyviä elementtejä. Mutta sitten semmoinen, niin kuin, että jotenkin siitä tuli semmoinen sellainen niin kuin olemassaolon oikeutus ja että saada elää, niin ihan kuin se olisi velvoittanut mua jotenkin kauhean paljon tekemään asioita ihmisten puolesta ja pelastamaan puoli Suomea ja maailmaa. Ja siitä tulikin sitten nämä mun yritykset, joiden tarkoitus oli nimenomaan tämmöinen hyvinvointi. Kyllähän onhan se ollut aikamoinen henkinen prosessi kaikki nämä vuodet niin kuin käydä, kun sitten on kaikkea muutakin, perheet, lapset ja työ ja elämä itsessään, niin ne kaikki sitten lomittaa siihen. Mutta kaikki tämä tämmöinen niin kuin
tavallaan arkirutiininomaisesti itsensä huolehtiminen, hoitaminen ja semmoinen. Ehkä mulla on aina ollut tämmöisiä yleviä ajatuksia elämästä ja ihmisyydestä siitä, että miten ihminen voisi kehittyä aina vähän paremmaksi jollakin tapaa. Että se on ollut kai jotenkin aina mulla. Ehkä mä olen runotyttö. Satu, kun on nimeltäni, niin vähän niin kuin sadussa olisin elänyt elämäni. Nyt sä kierrät luennoimassa paljon ihmisille hyvästä olosta ja terveydestä. Niin jos sä nyt ajattelet vaikka meidän katsojakuntaa, yli 50-vuotiaat, niin minkälaisia neuvoja sä antaisit hyvän elämän perustaksi? No tietysti se, että me ollaan nyt, kun on keski-ikä, niin se on niin toisenlainen ikä, että se pitää ottaa huomioon kaiken puolin niin kuin treenaamisessa. Ja kyllähän mä sitten taas niin kuin itse, kun on taas tällaisella kuntokuurilla, niin kun, siinä on hyvin tärkeää se, että sä otat huomioon sun hormonitoiminnan ja kaikki, että sä syöt riittävästi ja syö hyvin ja liikkuu riittävästi. Nämä on ihan näitä perusasioita. Että niin pitäisi mennä syvemmälle siihen, mitä se oikeasti tarkoittaa. Että kyllähän niin kuin keski-ikäisen aineenvaihdunta ja se treenaaminen, niin kyllä se on, niin kuin, täytyy tehdä sitä huomattavasti paljon enemmän. Että jos sulla on jo 10, 15 kiloa, 20 kiloa tullut ylimääräistä, niin se vaatii ihan hirveästi sisukkuutta, että jos haluaa niin kuin siinä kropassa tapahtuva niitä muutoksia. Paino putoaa tosi hitaasti. Niin, mutta mä kysyn, että kuinka paljon vaatii? Niin, mun mielestä se vaatii niin kuin tuplasti enemmän. Ja ehkä se, että nuorena liikkuu niin paljon muutenkin, että työ sanelee ja meidän kaikki toiminnat on ehkä hidastunut, ei tee niin paljon asioita. Nuorena kun oli koko ajan liikenteessä, että se tapa tehdä asioita niin on niin toisenlainen. Että jos haluaa ihan liikkumisella, niin kyllä se vaatii sellaista 3-4 kertaa viikossa ihan oikein treenaamista. Sitten sä nimität itse asiassa evankelistaksi tässä myöskin ravitsemusasiassa, niin mitäs En mä mitään nimittää. Kuka nimittää? Olet haastattelusta lukenut, että sä... Ai jaa, no joku toimittaja kirjoittaa. Niin, nyt saat olla evankelista siinäkin asiassa. No en mä tiedä, eihän sehän on ota tai jätä, että sehän on se vähän tällainen silvoplay-ajatus, että ole hyvä, että tämmöistä tietoa on olemassa ja mä oon niin kuin välittämässä ja sitten mulla on toisaalta ne asiantuntijat, jotka on niin kuin mua auttanut, että kun on ne puheenlahjat tai kyky ilmaista jotakin, niin se on ollut varmasti se asia, miksi näistä asioista on yleensä puhunut. Ihmiset haluaa kuulla sitä, että en mä nyt itseäni mitenkään markkinoinut sen enempää niiden asioiden suhteen, että mulla olisi, niin kuin olisin myynyt sitä, vaan aina on tullut sitten jonkun asian puitteissa taas lisää. Että on haluttu. Ja sitten tämmöiset vuorovaikutustaidot ja mun mielestä niin kuin se tiedon taidon lisääminen omassa itsessäni, niin jos mä itse tarvitsen sitä, itse saan siitä, niin silloin mä tiedän, että on moni ihminen, joka myöskin haluaa sitä. Ja on iloinen siitä, että nyt mä sain tämän oivalluksen. Et mulle on ihan semmoisia otsikonomaisia asioita, että esimerkiksi vuorovaikutustaidoissa on niin kuin asioita, jotka on ihan semmoisia otsikonomaisia, että välillä kun on siinä tilanteessa, että mun pää ei kerro, niin kuin oma pää kerro mitään, niin mä otan sen työkalun käyttöön. Ihan sama liikunnassa tai kaikissa näissä elämäntilanteissa, jossa niin kuin tuntuu, että vähän lähtee matalaan lentoon. Ja pihlajanmarjat on ollut tosi katkeria välillä, että ne ei tavallaan niin kuin siivitä ja vaikuta mun elämässä niin paljon, niin mun täytyy ottaa työkaluja, tarttua ojennettuihin käsiin. Mutta se, kun sä ryhdyit harrastamaan elävää ravintoa, niin sulla oli siihen varmaan joku syy, mikä se oli? Niin, mulla oli tällainen paha tulehduskierre, eli jatkuvasti ihan 8-vuotiaasta lähtien jo migreenit ja sitten oli angiinat ja poskiontelun tulehdukset, keuhkoputken tulehdukset, alkoi olla nivelet kipeitä ja kun ajattelen, että hei, nyt tämä antibiootin syöminen, tämä ei voi olla kuin haitaksi. Ja siitä sitten lähti se, että mä kävelin, mun mielestä ihmisellä kun on tarve johonkin asiaan, niin se kyllä saa siihen vastauksen, jos se haluaa. Ja no auttoiko se? Ihan parissa kuukaudessa sain sen tulehduskierteen poikki ja se oli ihan mahtava juttu. Se oli aivan huikeeta, että miten ravinnolla pystyy. Ja silloin mä en vielä tiennyt, mistä oli kysymys. Sitten tutustuin Paula Heinoseen ja elintarviketeknologian tekniikan lisenssiaatti ravitsemusasiantuntijaan, joka pohjautuu funktionaaliseen lääketieteeseen. Niin kuin se. Eli mulle tuli se tiede avuksi siihen, että mitä siellä tapahtuu siellä kehossa. Että se ei ole vaan joku himmeä viisaus tulee jostain tai mun pään sisässä oleva asia, vaan oikeasti, että hei, mun pitää saada se. Ja edelleenkin mä joka nautin elämästä ja nautin syömisestä ja nautin hyvästä seurasta. Meillä on ensi-ilta ollut takana, sitten syödään ja juodaan, juhlitaan ja pohditaan ja silloin se keho menee taas johonkin epäbalanssiin, niin mä laitan sen sitten kuntoon itse. Elävällä ravinnolla? Ei, mä hoidan sen niin kuin bakteereilla ja totta kai rauhoitan ruokavalion ja
Ja se on hyvin nopeasti, että balanssiin menee vähän pois ja sitten balanssoidaan takaisin. No mutta tähänhän me päästään sitten jatkamaan kohta radiossa. Me voidaan tarkemmin selvittää niitä yksityiskohtaisesti. Sä tarkoitat tällä